Eikä saanut piettäkö mä kerpeitä siihen nakkaan. Mäkin tehdään vituusti trekkiä se kirves muutenkin. Ja niin edes hae trekkiä Heroic Rose. Sitä pitää melkein juoksuttaa tämän jälkeen, kun se on syönytkin. Sitten se meni. Ei joo. No sillä on kyllä laskenut Sillä kaupat, että se oli 30, kun Niin, se sillä silloin viime. on totit koko ajan. Se Se on nyt 8 syö. 8. Joo. Ei On tässä. olla kyllä 5 sekuntia. Se on sitä paitsi Stampering Roari. Samakin Roari on se yksi perseskill. Tuo perse skill. Joo, persestä. Onko se jo voi droppaa? Nyt mun kädet. What? Tää varmaan. Tää vittu. Se oli 10 stäkkiä.